Vuosien varrella kylpyhuoneen kunto huononee ja kotikonstein sitä ei tahdo puhtaaksi saada. Nano4Life käsittely estää vedestä johtuvia haittoja, kuten kalkin, ruosteen ja kasvustojen kiinnittymistä pinnoille. Teemme kylpyhuoneeseen kemiallisen monivaihepesun sekä höyrypesun, jolla saamme vaikeankin lian irtoamaan. Stone-pinnoitteella käsittelemme suihkualueen laattasaumat. Bathcare-pinnoitus tehdään muun muassa lavuaarille, WC-pöntölle ja laatoitukselle. Glass Ceramic-pinnoituksella käsittelemme lasipinnat. Chrome Metal-pinnoite suojaa kylpyhuoneen metallipinnat. Nano4Life-pinnoitteet antavat näkymättömän ja erittäin kestävän suojan likaa, kemikaaleja, kosteutta ja kulutusta vastaan. Pinnoitteen ansiosta kylpyhuoneeseen saadaan lukuisia etuja. Käyttöikä pitenee. Pidennetty silikonisaumojen vaihtoväli. Laatan ja vesieristeen välisen kosteuden tuomat ongelmat poistuvat. Helppohoitoinen kylpyhuone, kun lika ei tartu itse materiaaliin.